Hyvää perjantaita Nuorten Kouvolan uutisista. Viime viikonloppuna oli koulujen päättäjäiset. Nuorten Kouvola jalkautui nuorten pariin ympäri Kouvolaa. Heippa hei! Nuoriso-ohjaajat Nuorten Kouvolasta Vuohivuorella Voikkaalla nuorten kanssa. Tänä viikonloppuna on ollut 2 kampanjaa. Eilen oli Älä välitä alkoholia alaikäiselle kampanja ja tänään ollaan Selvinpäin kesään kampanjan merkeissä täällä. Ja mulla on tässä pari nuorta juttelemassa, mitä mieltä te ootte näistä kampanjoista. Et me tullaan tänne teidän kanssa ja mitä te ajattelette? No mun mielestä se on sinänsä hyvä, että jos joku on vaikka huonossa kunnossa ja ei pysty huolehtimaan ja sitten on vaikka, että se jää yksin tai jotain, niin te pystytte huolehtimaan. Okay. Koska on itse nähnyt sen bussilta. Joo, kyllä. Näin on. Että ei mun mielestä hyvä juttu. Joo. Tosi käytännöllinen. Niinpä. Meidän viesti on tietenkin, me ei sitä alkoholia suosita eikä päihteitä, mutta ennen kaikkea se, että älä jätä kaveria. Se on ihan hitsin tärkeä viesti. Älä jätä kaveria silloin kun bailat. Mut hei, kiitti teille. Mahtavaa. Moikka moi! Tiistaina oli Amazing Kouvola Race-kilpailu, jossa nuoret pyöräilivät ympäri Kouvolaa suorittaen erilaisia tehtäviä. Voittajat saivat palkinnoksi uuden uudukaiset jopot. Keskiviikkona oli Nuorten Kouvolan järjestämä retki Superpark Vantaalle. Ottaa mukaan ja parempi, ettei varmaan otakaan kaikkea mukaan, ettei tarvii sit niitä kantaa. Ja tallentakaa meidän ohjaajien puhelinnumerot, eli jos jotain sattuu, niin me ollaan siellä paikan päällä. Ja jos ei olla näköympäristössä, niin... Ensi viikon tiistaina ohjaamossa järjestetään työnhaun speed date kello 13–15. Dateilla haetaan urheilumarkkinoinnin osaajia. Jos puhut mielelläsi urheilusta, tämä paikka voi olla juuri sinulle. Tässä kaikki tällä erää. Heippa!